Noin. Ei. Noin. Se tulee sieltä käsi. Noni. Ja väkeri kans käsi siinä ensin. Noni. Siinä samaa sanotaan. Väri komentaa. Tjup! Yhtä aikaa lappi. Noni. Yksi, kaksi, tjup! Jankeli oli jäljellä. Yksi, kaksi, tjup! Näyttekö nyt paremmalta? Joo, vielä. Jotta paranee vielä. Noni. Yksi, kaksi, tjup! Ja. Vielä. Tehkää kameralle. Jokainen katsoo suoraan kameraa. Mua ei ole no niin. Yksi, kaksi, tjup! No minkälainen on hyvä valokuvamalli? Jaa. Semmonen on tekee niin kuin mä sanon. Me tehdään kaikki niin kuin sen sanoo. Hyvä valokuvan malli loppujen lopuksi on sellainen, että hyvä valokuvan malli on sellainen, jonka kanssa on niin kuin, sanoisin semmoinen näkymätön lanka mallista kuvaajaa. Niin, että ei tarvitse puhua mitään, vaan kumpikin tietää, mitä tehdään. Että se menee niin kuin synkassa koko ajan. Entä ne ulkoiset tekijät? Mitä hyvältä valokuvaamallilta vaaditaan? No ja tietenkin mä yritän, että se on pitkä, vähintään 172 nykyisin, kun tehtaat valmistaa näin mallikokoelmansa siihen kokoon, niin juuri piirtein semmoinen tässä valokuvamallin alla. Kuinka monta näistä tytöistä on 172? Ne on nämä kaksi meidän tyttöitä, Vakeri ja... Sanohan mä Vakeri. Se on Vakeri. Sitten on tää Liana, ei kun Anna-Kaari. No entä täytyykö valokuvamallin olla kaunis? Eli klassissa mielessä. Ei kyllä. Oikeastaan nykyisinhän on systeemi se, että valokuvamallin pitäisi olla luonnollinen. Luonnollisen näköinen, ihan tavallisen tytön näköinen, mutta se onkin kauhean vaikea, kun näyttää niin tavalliselle. Vai mitä? On se. Joo, kun sä oot noin kauhean nätti. Milloin rumat tytöt tulee meillä muotia? Mitä ei romia tyttöjä olekaan? Mulla on yksi nuori poika. Asiakkaan, katso ylöspäin. Anna-Kaarina, sä katsoit ylöspäin. Teet sama. Joo, mutta pääasiassa ei ole sama tässä. Yhteen, niin päästään. Anna sen siinä. Okei, no niin. Kyllä se riittää. Mitenkäs mallit valmistautuu? Niin, mitenkäs mallit valmistautuu? Se on, jos he eivät valmistaudu ollenkaan, niin silloin se täytyy se tunnelma luoda silloin siinä paikalla. Ja välillä haukutaan ja välillä täytyy kehua ja välillä silitellä ja välillä niin henkisesti potkia päähän. Niin, se riippuu ihan tunnelmasta, mitä haluaa luoda. Ja välillä ei tuu mitään. Välillä ei tuu mitään, siis yksinkertaisesti välillä lyödään homma seis ja mennään kotiin, koska se on ihan väkisin, ei kannata voida, täytyy jollakin tavalla saada. Studiossahan se tietysti käy paljon kivammin, kun siellä on semmoinen intiimimpi tunnelma. Ja voidaan istua tunnin puolitoista ensin ja juoda kahvia ja jutella ja ihan noin, ja puhuu kaiken ja juoruta kaiken näköisiä. Paljonko malli saa yhdestä kuvasta? Eri tavalla. Huippumallissa, jos me puhutaan PR-kuvista, niin lehdistökuvista esimerkiksi, niin saa 35 markkaa, 35-40 markkaa kude, joka tarkoittaa sitä, että se on yhdestä kuvasta, mutta voidaan ottaa vaikka 100 kuvaa siitä samasta, koska asiakas tarvitsee aika laajan kokoelman niitä kuvia samasta aiheesta. Ne on niitä huippupalkkioita sitten. No se melkein on. Mainoskuvat on erikseen. Missä se on sitten? Se on 150 ja sillä tavalla kyllä maksetaan. Riippuen minkälaiseen systeemiin se menee. Jos se menee valtakunnalliseen kampanjaan, koko sivun väriilmoitus, niin se hinta on heti toinen. Mitkä se ovat sitten alimmat palkkiot? Alimmat palkkiot, että mä en maksanut 20. Mistä hyvästä sen saa? Sen saa siitä, että tulee ja tekee mitä sanotaan. Jokaa saat jotain tunnemaakaset. Ottakaa saada kameraa sitten sellaista kontaktia. Kamera on se, millä te poseerat. Mutta pojat on ihan, te teette niinku sitä hommaa vaan. Ja tytöt on kameraa. No niin. Ja.
Vähän lähemmäs vakerin. Sä voit pistää sen jalka sinne taakse, että tulee se vakerin lahja sieltä näkyy näin. Okei. Siitä tänne kamera, anna kamera. Pistä se ylös sinne hupun alle. Onko sulla... Hupun alle, mutta onks... se täytyy rantasuussa olla kuitenkin auki. Mä vähän tätä auttaa. Anna-Kaarina auttaa sua vähän. Anu! Niin sitten. Mun täytyy kai sovari saada jo pienelle sykelle. Se... Palata sen... Niin sä voit olla se sykerry päässä hattuun alla ja ilmahattu, eiks voikin? Joo. Ei, mut mitä mä teen tälle? Herran Jumala, kun tätä tukkaa on. Kyllä se sinne uppoo. Joo. Mutta kuule, sulla on joku tunti aikaa laittaa itseäsi kuntoon, tietsä? Hei, mä menen. Joo. Muuten oli läsnä, et muuten mene nukkumaan. Ei kun tota noin, ei ole tuolla takahuoneessakaan kaikki kunnossa vielä. Kyllä tää näin. Tiedätkö missä järjestyksessä mitä esitetään? Joo, niin. Niin ja sitten. Mitäs ennen rantaa. Ensin esitetään tämä ja sitten esitetään kaikki Tenhielan ja Palvasen syksyt ja kaikki alusvaatteet ja kaikki joulumallit. Ja sitten esitetään ranta. Näytösten luonne se on muuttunut kovasti show-tyyliin ja showksihan tätä sinunkin näytöstäsi nyt mainostetaan. Eivätkö siinä vaatteet jäänyt vähän pienemmälle huomiolle kuin tämä itse liikehdintä, tanssi ja niin edelleen? Ei ole tarkoitus ollenkaan. Päinvastoin esimerkiksi näin teollisuuden kannalta tällainen show, niin kutsuttu show, tämähän on hyvin vaatimatonta, mitä me teemme, niin se on eduksi asialle. Meidän on hyvin vaikea sanoa, kuka meidän asiakkaistamme myy juuri esimerkiksi tätä vaatetta juuri tänään, juuri tällä paikkakunnalla. Siksi tuommoinen show on hyvä. Me voimme sillä antaa kuvan uuden kokoelman luonteesta, ja siitä laatutasosta ja tyylitasosta, joka meillä on tarjolla sinä sesonkina. Minusta tämä on parempi kuin vanhaan tapaan esitetty ja tyttö ja vaate. Ja viettävä lantioherrotus hyvän musiikin tahdissa, niin ehkä lisää myöskin ostovoimaa sitten siellä katsojakunnan keskuudessa. No ehkä ei se ole se tarkoitus, vaan se, että se olisi helppo omaksua tämä uuden muodin maku. Tällä tavalla liikehtimellä, koska elämä on nyt muutenkin vähän liikkuvampaa. Millä perusteella valitset tytöt mannekiiniryhmiisi? No, ei ihan pelkästään mannekiinitaidon mukaan, vaikka sekin on tietysti tärkeä. Meidän ryhmässämme on kai niin kuin tuollainen sopusa luonne kaikkein tärkein. Sellainen, joka sopii toisten kanssa yhteen, kun meillä on yhteistyötä niin paljon. Mitä tarkoitat mannekiini luonteella? Mannekiini taidolla. Tätä varsinaista käännösten osaamista ja vartalon hallitsemista ja tämmöisiä opittuja asioita. Entä tanssitaito? No tanssitaito on hyväksi. Oikeastaan niin kuin luonteva esiintyminen. Se on minusta paljon tärkeämpi kuin joku tämmöinen opittu mannekiinitapa. Tässä ryhmässä on myöskin miehiä. Minkälaisia vaatimuksia sinä heille asetat? Ihan samat kuin tytöillekin. Täsmällisyyttä.